Tekemisen maku jatkuu. Tervetuloa. Katja ja Marko, vesikielellä ollaan niin. Täällä jo. Ja ohjeet muuten sitten, tarkemmat ohjeet näistä kaikista löytyy sitten tästä Tekemisen maku keittokirjasta ja CD:ltä, jos ette ihan aina pysy perässä. Ja tässä on nyt esimerkkinä muutamia erilaisia näitä muffinsseja. Me tehdään näitä lakumuffinsseja, sitten tässä on suklaamuffinssia, mustikkamuffinssia, tämä oli tämä suklaamuffinssi, mutta se karkasi tuonne sitruunamuffinssi, kirsikkamuffinssi ja tuolla on tässä lakumuffinssi. Ja eikö se jännä, kun kaikki on erilaisessa vuodessa, niin niistäkin tulee sitten vähän erinäköisiä. Niin. Ja taikina on niin yksinkertainen, että siinä ei oikeastaan tarvitse kuin sekoittaa, että likat töihin. All right. Ei tarvitse käydä hiojakaan. Ei tarvii. Joo. Yes. Eli kumpikin tekee omaansa. Joo, eli kuivat aineet sekoitetaan keskenään ja märät aineet, mutta varsinaisesti, että sekoitat vaan sen sillain tuota sokerin, että se muna menee vähän rikki ja kolme ja puoli. Yes. Ja sä osaatkin ottaa jauhot sillä oikeaoppisesti, ettei tule liikaa tai liian paljon, eli sitä yritän katsoa ainakin niin, että mä voin sitten olla vaikka tässä sun avustajasi, jos haluat. Mites paljon te muuten teette yleensä muffinsseja? No muffinsseja vähemmän. Mä käyn sen kahvilassa syömässä. Juu, niin syön kyllä kovasti. Syö enemmän kuin tehdään. Kyllä se vähän näin, että muffinsseja oikeastaan tuu hirveän. Ei niin paljon leivottua. Paitsi mä leivon. Niin, no mä leivon kaikkea. Mitäs kaikkea? Sä leivot ihan täytekakkuja ja kääretorttuja ja kaikkea sokerista. Mä olen erikoistunut kaikkiin niihin. Vetelinkö tänne saman tien? Joo, siinä on nyt appelsiinimehu. Nesteenähän voi olla sitten maitoa, erilaista mehua. Sitten meillä on tuossa 5% kermaa. Niitä oli 2 teelusikkaa kumpaakin. Leivijauhetta ja joo. Siinä on yes, se. Kyllä. Ja 2-2. Ja sitten, niin että ei muffinsseja, mutta sitten syötte muffinsseja, kun menette kahvilaan. Kyllä, mä syön kaikkea tuommoista. Siinä on vähän semmoinen juttu, että jos rupeaa tekemään tämän muffinsseja, niin yleensä pitää tehdä monta. Ja sitten kun ei itse jaksa syödä niin monta, että niin. Se on helpompi. Ja jos se pakastinta. Se on niin, aina se ongelma. Niin, nähän sopii hyvin pakastettavaksi. Joo. Niin. Haluatko, että mä kaavin tämän? Juu, kaavin vaan, niin saadaan kaikki. Joo. Eli täällä oli niitä kuivat aineet, jotka mä sekoitan sitten. Ja sulla on nyt siellä jauhot, leivijauhot. Noin lakut vois laittaa sinne ja niin silloin ne ei, menee. Nyt niin täytyy maistaa, että onko päivämäärä. Ainakin mä käyn varmaan, että kannattaako niitä laittaa. Tykkääks te tuota semmosista, jotka Voi pistää. Ah, selvä, joo. Ja nehän on vähän paloteltu. Yes. Paloteltu, niin sitten ei ole niin isoja sattumia siellä. Marjathan tietysti ja suklaapalatkin voi olla aika ihania. Mikä teidän lempparimuffini on? Suklaa. No niin, tuossa ne odottaa. Joo, sitä mä oon varannut jo tuon. Varmulla on toinen. Siellä on oikeastaan mullekin suklaamuffi. No niin on joo. Mutta onko te syönyt suolaisia muffissia joskus? Eh. Tekemisen maku tuota kirjasta löytyy niitäkin ohjeita. Aha, joo. Sitten koitetaan. Sinne niin voi laittaa sitten erilaista suolasta. Mitä haluaa. Niin, siis periaatteessa kinkkua, kalaa, sitten erilaisia kasviksia, sienet sopii erittäin niin hyvin. Vaan, ja sitten takomausteet, voi tehdä semmoisia meksikolaistyyppisiä ja muita. Niin. Ja periaatteessa samalla tällä systeemillä suurin piirtein. Ja hyvä sitten katsoa tarkemmat ohjeet. Nyt sä voit laittaa ne jauhot ja se tonne joukkoon, niin ruveta sitten kippaamaan niitä tai lusikoimaan noihin muffinssivuokiin. Niin laita ihan kaikki kerralla vaan. Sinne vaan humalta okay. Vaan. Mä ajattelin vähän vähitellä, että jos Katja samalla tuossa ja mutta näin. Kyllä, sinne se meni siinä mukana noin. Sitten aina vaan sekoitetaan niin, että kaikki menee. Hyvä Katjaa! Varpu ja Katja, huomaatte, että meillä on aika monennäköisiä näitä vuokia täällä, jos niin voi sanoa, muffinivuokia. Yes. Tiedätkö mitä ainetta tämä on? Silikoni. Hyvä, ja toi punainen on myös sitä, että ne on käteviä, niitä ei tarvitse välttämättä voidella, ja niistä vaan blomps, otetaan ne pois sieltä sitten, eli painetaan täältä näin, niin se tulee kätevästi. Muoville voisi käydä vähän köpösti. Niin voi, niin. Joo. Mut hei, ryhdytään töihin. Nyt te täyttämään. Okay. Nyt siitä vaan sitten, ja vuokaa ei ihan täyteen. Puolille ja suurin piirtein, tai aavistuksen yli. Sä voit pikkusen laittaa siihen. Eikö tämä aika hyvä mitta, tämmöinen ruokalusikallinen yleensäkin, luulen, niin kuin, että joo, suurin piirtein sen verran? Joo. Koska se jää niin kuin, no, ehkä pikkasen. Tästä määrästä tulee tuota semmoinen. Tässä on sulle pikkulusikka, niin se auttaa. Tämä on vähän hankala malli. Joo, mutta ota sen lusikalla ja sitten tuuppaat sen pikkulusikalla, noin just niin. Kuinka paljon nyt vielä siellä liittyy? Vaikka kuinka paljon tulee? Noin.
Oletteko valmiina? Olen. Mitä mä haluatte maistaa? Mä otan lakon. Tuo. Okei. Okay. No onneksi meni näin, ettei tullut tappanut. No niin, aivan. Joo. Mä luulin, että sä olisit saanut suklaa. Niin, mä luukilin kans, mutta en mä sitten halunnut. Mm. Ui, tää on tämmöistä pehmeyttä. Se on just sisään. No niin, okei. On ihan joo. Tähän on jännittävä tää laku. Mä en oo nimittäin tätä... Haluat sä maistaa? Mm. Kyllä, kiitos. Tää on petosta, täällä olikin rusinoita. Mä... Aika jännä on. Mä en tykkää tästä, kun se oli... Nohon lakuja. Joo, mä ajattelin, että tässä on kyllä nyt jotain outoa. Että ei laku maistunut, mutta nyt maistuu. Kaffeblöre olisi kyllä hyvä. Nyt olisi. Tuo on kyllä ihan semmoinen, mitä sä aina tilaillekin. Mm. Raflos. Muffineen ja kannattaa leipoa. Mm. No, tekemisen makua nyt. Parhaimmillaan. Mm. Ihana. Jep. Laulu on iltojemme ilo, päiviemme ratto ja silta yli synkän virran. Laulu on lahja. Saat miehen kyyneliin, voit nähdä naisen rakastuneen. Mitä sanat eivät riitä kertomaan, sen hoitaa CD-postikortti. Sano se sävelin ja sulje kuorisuudelmin. Aito ja oikea, pieni ja lämpöinen CD-postikortti. Katso lisää poptori.fi.